ihan tärkeä sormi. Eikö se ole? Eikö se ole? Mut me tarvitaan teet vielä. Muutamat huudot. Miks mä sitä mukaan? Häh? Voitko pitää sitä päälle? En mä nyt oikeesti mitään salaista sanois sulle koskaan. Kiva nähdä kaikki. Oliko se kysymys? Hieno paita. Hei, kiitos. Odotan tää Maxin vierailu heti tähän alkuun, niin ei tarvitse sitä loppuvideosta enää rässätä. Voitko ottaa mun... onko semmonen... Ota semmonen joku kuvakulma, missä... Oi vitsi. Ollaan tässä näin. Niin tota... Voisitko ottaa tuo mun pelikassi sun auto? Joo. Morjesta. Päivää. Mä ajattelin tänään tehdä maaleja, sen takia mä oon täällä. Mä ajattelin tänään vaihtaa sen puhelimen. Tänään MVP saa puhelimen pelistä, joten sen takia täällä on porukka reenu. Ja yleisö päättää ottelu MVPn. Onko se joku IG-äänestys? Se on IG-äänestys. Raati valitsee ekan puoliajan jälkeen top 5 pelaajaa, ketkä vois ansaita, ja sitten seuraavan puolen aikaa yleisöllä aikaa äänestää kukaan päivän MVP. Eli siis tosin ekan puoliajan pitää tehdä kaikki. Raati laittaa Joona Puhakka Rooperannista, Tuomas Mönkkänen ja Olli Litmanen. Niin no itse asiassa itse on Raati. Ai niin, tosiaan tämän päivän vieraana on Ani. Joo, eli minä, mutta tuota parempi. Tää on nyt Ani jakso, mutta Ani saa ehkä sen jonkun yhden puheenvuoron ennen matsia kopissa. Niin. Mä oon tosiaan niin vanha, että mä en jaksa tänään enää potkia ennen peliä, koska eilen oltiin reenaa ja käytiin vähän lenkilläkin sen lisäksi. Niin nyt säästellään jalkoja peliin. Sain golfsetin. Oh, mistä kenellä? Kimi, mä laitoin Kimille viestiä. Ai kimppa antoi. Mä laitoin Kimille viestiä, että jos tuntee jonkun, kun se tuntee kaikki golfeja, niin se laittoi joku, että joku ei myy. Tai siis se kysyi joltain, niin joku myy 50 niin kuin koko setin tyyli. Ja... Ai. Ja kun... Kimppa on coach. Kiitos Kimi ja kiitos Roger Ralia. Aamureeni vedetty ja sit haetaan vähän gillan offi sieltä, vähän oushit. Ja Popstar laittoi ääniviestin, katsotaan. Moro nääs. Niin osaatko sanoa about tiedolla, että monen aikoihin oisitte huudeilla? Nähdään 10 minuutin kuluttua, sanoisinko. Okei, niin se sopii. Tulkaa siitä alaovesta, jos olla auki, niin sisään sitten kävelette eteenpäin. Niin soittakaa vaikka sitten, kun oot sen oven takana, niin tuun avaamaan. Aikamainen labyrintti. Mutta eiköhän me selvitä. Tiedätkö te niinku Anista mitä? Mä en tiedä muuta kuin se on popstar. Mä tiedän sen, että se oli siinä Oksnolo summerissa. Niin. Joo. Niin itseasiassa mä en tiedä sitäkään, koska... Siis Ani on ollut games p***un kauan. Se oli vaikuttajana tavallaan eka mun mielestä. Tai siis silloin mä muistan joskus niinku summeriajat. Onkohan Ani tehnyt jotain kontsaa joskus? Jos kun mä oon ollut tosi pitkään tehnyt tubea, niin mun mielestä Ani on joskus silloin, tiedätkö, Tuulin kanssa. Kun mun mielestä Ani ja Tuuli on ollut joskus niitä, niinku on varmaan vieläkin ystäviä. Mut sen mä muistan, että Ani on ainakin tehnyt summerissa joskus kontsaa nuorempana. Sit siitä tuli Popstars City. No kysytään Anilta. Ja nyt se on footballer. Niin, footballer. Ja on muuta aika kova footballer. On muuta oikeesti aika... Oh. Niinku, sillä on niinku smoothi tatsi siihen palloon. Se on rauhallinen. Se on todella rauhallinen. Yeah. Se ei hätäänny turhasti. No morjens, onks Ani jossain? Eli sinne saa varmaan. Osaatko ne odottaa? Kyllä mä luulen, joo. Juu! Oi! Me hiivitään. Oi! Moro. Mitä mä kelasin, että äijille pitää tulla avara? Äijä on tyylikkään. Popstar shit. Kyllä sä tiedät, että pakko olla. Kun äänittämässä pitää olla kans taitis. Siis pitää olla, että tulee se oikee fiilis. Tulee se areena fiilis. Se on millään pieruverkkareen mennä. Onks te niinku tehny uutta biisiä? Joo, ollaan tässä koko päivä oikeestaan nyt. Me ollaan tehty tästä tällaista kiri rakkauslaulua, vois melkein sanoa. Vaihteeks? Joo, vaihteeks. Haluat se esittää, että... No voi, mutta haluu. Tää pitää vielä äänittää. Siis täytyy sanoa, että mä oon kyllä rakkauslaulajien ystävä, koska... Oikeesti. Tää on siis enkukielinen biisi myös. Meidät sen? Joo, tää biisi lähtee niinku kansainvälisille markkinoille. Aa, niin just. Tuleeks tähän joku Beyoncé fiitti tai jotain? Luultavasti. Beyoncén kanssa on ollut Silläkin tää on hyvin koskettava aihe. Niin varmaan, joo. Mä venän, mä teen sulle enemmän tilaa. Saada se autospiikki. Mitä tuo tarkoittaa, että mä teen sulle enemmän tilaa? Lopuksi. Okay. Tehdään alkuspiikki lopussa. Voit hidastaa kotiin. Miksi te teette alkuspiikki lopussa? Alkuspiikki alus. And before is the hero of us all. Leave defenders lying on the floor. And before, dangerous winger like no one else before, learned his skills from a tutorial, and before, we want more! Hey! Amazing!
jenkki. Sairas, Beyonce tohon vielä. Mä yhtään ihmettä, että Beyonce syttyy. Joo. Tätä ei oo miksattu vielä. Mä laitan pienen tuneen sinne. Siinähän se tehdään vasta. Onneks olkoon lista ykkönen? Mä tarvii äijät kans pari huutoa tähän. Joo, joo, joo. Mut siis oikeesti. Oot näin tehnyt. Masasta on tullut niinku jotenkin. Se on niinku hahmo. Siis on, on. Se tapahtuu vaan. Niin. And before. Nyt mä tiedän, miksi me ei saa tulla aiemmin, kun täällä oli jotain tärkeitä musajuttuja ennen. Täällä on co-writerin kanssa väännetty. Kymmenen minuuttia. Nyt oli valmis. No se on, tai nykyaikaa. Se on aika gillachantti, mitä on historiassa. Mm. Mutta ei vika. Siis, ja totahan, toi tallennetaan. Siis totta kai. Koska siis herranjumala. Ehkä vaan niinku työstään masa. Masasta olisi niinku artisti, se menee niinku kaikille festareille vedätti ehkä jotain. Älä, sen omi chantti. Mitä muut on tehnyt? Mieti, kun festarikeikka, sä oot esiintymässä siellä. Niin. Sitten kun masa tulee vetää noin kaksi biisiä tyyliä sinne, niin, silleen, jengi on hirveässä haivis. Me voidaan tulla kaikki killan paidat päälle sinne lavalle yhteen riviin. Sitten huudattaa yleisö. Totta. Ai siihen huutamaan. Tuleeks me kaikki samaan aikaan vai erikseen? Me voidaan olla siis samaan aikaan totta kai. Kovaa vaan ja hei hei. Ja sitten mä näytän mitkä kohdat. Hei! Kuinka nopea Spotify-massit muuten tulee? Niin ne tulee tosi superfast money. Luultavasti seuraavan 5 vuoden aikana tulee ensimmäiset 2 euroa. Sitten meidän pitää huutaa vielä We Want More tänne loppuun. We Want More! Catchitteks se? Melkein. Ei ihan niin hyvin kuin äsken. Otetaan yksi malli. Okay, yksi testi vielä. Oliko mitään? We want more! We want more! Okei, okay. Tossa oli myös hyvä loppu. Pitäis me lähteä PML-stä äänittää seuraavaksi. Joo, joo, joo. Stadionin keikalla vähän huutoon. Niin täytyy käydä äänittää. Täytyy käydä. Joo. Hei, te ootte ne huutajat. Me voidaan tulla. Musiikkialalla tunnettu nimellä huutaja. Aina jos tarvii iso chantti, voidaan äijille oppii 3 sekunnissa, mitä pitää tehdä. Se on siinä. Vaikka silleen menestyksikös päivä, triploplatina hitti, sen jälkeen kentälle hattutemppu ja sit kotiin nukkumaan. Siis life on easy mode. Pop star. Normalisoikaa se, että yksinkertaistakaa elämä. Siis tää. Me ei pitäisi silleen kysyä niinku täällä, että kuka Ani on, mutta silleen, että... Se kertoi sen äsken. Esimerkkien kautta. Voittaja. Niin siis voittaja. Puja nukku. Niin, mitä muuta tarvitsee elämässä? Learned his skills from a tutorial. And before. We want more! Se on kyllä sairaan. Mikä vaikeus tilanne? Mä otetaan Beginner. Siis, sen verran. Kaveri syntyy, niin sit no. Kyllä se laitetaan. Tälle Beginner. Ei legendary. Ei, ei. Sairas bängeri. Ei se ole sen vaikeampaa. Oikeesti. Tulee studiolle, joko sanoo sulle mitä tehdä. Yleensä levyyhtiö. Nyt tälleen. Nyt ei ollut levyä. Nyt mä olin se levyyhtiö setä teille. Pääsitte esimakuun. Joo. Kerro mitä sä oot tehnyt. Koska... Okei, otetaan uusiksi. Kerro, mitä kaikkea laillista olet tehnyt. Laillista. Niistä lyheni huomattavasti. Annetaan semmosia niinku pikkuvinkkejä, niinku, että vaikka Yle Summeri ja tota... Onks tehnyt YouTubea ja tämmöstä? Okei, mun tekijyysvuodet, okei. No mä oon ollut siis Summeris juontamassa 4 vuotta, vuosista 2014-2018. Sitkin kun mä lopetin, niin siitä on jo 5 vuotta. Mikä sä olet? Puoli vuosikymmentä. That's crazy, man. Sitten sen jälkeen mä olin kokiksella, tekee vähän niin kuin samantyylisiä hommia ja olemassa
mainoskasvo. Sitten sen jälkeen mä aloitin tekemään musaa. Pitkä struggle-aikakausi, kunnes se loppui. Ja sit tota... Onks tehnyt YouTube? Mä oon tehnyt mun ihan friendin kanssa. Meillä oli semmonen YouTube-kanava, jonka nimi oli Team Lightskin. Ja me tehtiin joku 3 YouTube-videoa. Ja sit ne ei popannu silleen heti ihan h**isti, niin me lopetettiin. Mut musiikkia sä oot sit lopettanut heti. Joo. Miksi sä aloit tekemään musiikkia? Mä kelasin, että siitä saa ihan h**isti rahaa. Ja haippii. Kuulostaa hyvältä. Tehdään toi. Ei, mutta siis mä olin pienen ollut silleen, että musta tulee joko laulaja tai futari. Ja sit mun futis loppui siihen, kun meni summeriin, koska oli liikaa kaikkea. Sit mä olin vaan, että no tosta mä en saa massiin, niin mä ditchaan ton. Ja sitten jäi jäljelle se laulajan unelma. Niin ihan pienestä asti on kyllä jostain niin syystä halunnut olla sitä. Popstar. Niin. Millä tavalla? Siis mä oon halunnut olla laulaja tai futari, ja nyt mä oon molempia. Niin. Winning. Damn. Taas. Mä oon easy mode. Beginner. Joo, beginner. Joo. Ei, mut joo, siinä päne ainakin. Mitä nyt tulee mieleen. Viimeinen kysymys. Miten sä päädyit Gillaan muuten? Siis tää on iso leffa. Silloin kun Gilla perustettiin, niin mä koodasin eka Gillan sinne IGC, ei päästäkää mut tähän. Broidit ei vastannut. Oliko tää niinku Gilla-aikaa vai Aston Gilla? Aston Gilla. Joo, sillä ihan OG. Joo, mä kuuntelin tässä sille mielenkiintoista. Ei vastannut. Joo, broidit jätti luetulle. Joo. Ei välttämättä, mä en muista, mutta sit se jäi. Sit siitä lähtien joka kerta, kun mä näin, on nähnyt niinku Roopea silleen törmännyt monesti vaan jossain, tiiätsä, bileistä tai jossain. Mä olin aina silleen, että haluatteko te voittaa vai ette? Silleen, että mikä tässä mättää, silleen, että päästätte mut Gillaan. Sit sillä oli aina semmonen, katsellaan ilme. Ja sit viimeinkin sattumusten kautta, niin sit yhtäkkiä Roope pisti mun koodiin, että hei, tuuppa pelaa futsalia meidän kanssa nyt tryoutteihin. Ja sitten mä menin ja sitten vaikutin kaikki. Ja nyt mä oon avauksessa 10 paikalla. Toi on just näin. Mä muistan. Siis en mä tiedä, että no teen bilejuttu, mutta silloin kun sä tulit futsaliin. Joo, niin sitä kautta. Tää on teku äijä, otetaan tuo. Hyvä, että tulit. Suhteellisen välillä. Joo, joukkojen paras tatsi. Joo. Näin on. Ei mun midi. No ei nyt. Onks sä ajatellut tehdä uutta biisiä? Niitä albumia odotellessa vähän hei. Niin albumia ja biisiä vai? Vitsi, mä jotenkin toivoin, että ette kysyis, mutta jos te nyt vaaditte, niin mä voin kertoa. Mulla tuli pari päivää sit biisi. Mä en vaan tunne sua enää. On sen nimi. Se on aika emotional. Mä näytän mun syvemmän puolen siinä. Kun nyt mä oon vaan leijunut ja flexannut ja puolet Suomesta ajattelee, että tää on kusipää toi jätkä. Niin siinä mä näytän sitä toista puolta. Ja levy. Okay, niin se levy! Okay, okay. Se levy, tiedäksä. Asioita. Mut niin, mennään syömään. Joo. Niin totta, mitä jengi halus afkaa, hä? Jos meillä olisi aikaa, niin mä pistäisin meidän grillin päälle. Älä tiisaa. Tää loppuu aika kesken. Meillä on vähän kiire hakea toinen popstar, Janne Saarinen tuolta Vantaalta, niin tullaan tähän. Suomi popstar. Suomi. Se on nopea subi ja eteenpäin. Okei, paljon päättyy peliä tänään. Monen siinä meidän vastustajat on? Viiden siinä. Kyllä mä sanoisin, että jos mä isken hattutempun tänään, Kise heittää yhden long rangein, sit Kise hankkii yhden pilkun, Ilu heittää pilkuineen, niin paljonko tulee? Viisi. Tää on kyllä aina kun tulee jostain nurkan takaa, mistä keskustellaan hattutempuista. mistä muustakaan? Tää Ilun pilkuista. Niin. mut mun mielestä pilkut on tosi niinku respect, jos sä saat pilkut ineen, siis sehän on aika niinku korkean paineen tilanne. No se on. Nää silmät, kun sä oot veska ja vastustaja saa pilkun, ja sitten se pilkku on sitten antaa äijä ja katsoo sua tälleen. Sitten se on siinä. Pelaaks muuten piivareen? Mä pelaan niinku silleen puolisokeena. Miettikää, jos mä vielä näkisin. Te ootte silleen, me ollaan huomattu. Sitten se näyttää. Me ollaan heijaa. Sen takia sinne ei kannata juosta hirveesti, koska sä et tiedä, mihin sä juoksit. Sä oot vielä lähteä keskiympärään. Onks sä näet viivan, niin mä houdan. Tämän jälkeen seuraa viiva vailla 50 metrin päästä. Story of my life oikeesti. Kerran kun lähti siitä ympärän sua sitten. Ei tiedä koskaan seuraavaksi takas. Mut on hyvä ruoka. On, kyllä tää on. Pelipäivän rutiinit. Mitä biisi? Yksi biisi. Mieluiten platinaa. Sitten niin pitää käydä aina safkaa joku tämmönen, missä on silleen hiilari jaksaa juosta. Sitten mä vähän niinku motivoin itteeni. Mun päässä kulkee hyvin korkealentoisia ajatuksia. Jengi luulee, että mä heitän läppää, kun mä oon silleen, mä heitän hattutempun. Mä oikeesti uskon siihen. Sitten joskus tulee joku yksi maali, ja mä oon silleen, no, lähellä. Mä silleen nolla maali. No, niin. Lähellä. Se on kuitenkin puuttuu enää 3. Pitää oikeesti uskoa. Niin, ja pitää kuvitella ne tilanteet etukäteen ja sit olla silleen, että tää enää tää siitä, mitä mä kuvittelin aikaisemmin, mä vein tohon. Sillä mä tein sen mun Hero Ball maalinkin. Mikä tulee taas tähän? Joo, se tulee taas tähän. Siellä revittää mut Ilari ostoa. Nyt Ilari.
Ei, ja Hiiri laittaa tolppa Ani. Ja siinä! Se on siinä! Ani painaa! Ani painaa rivarista! Gillan avausmaalin! Ani laittaa! Lähdetään hakemaan Janne Saarinen. No halataan. Äijällä on paita, minkä mä haluaisin pölliä. Siis tää on ehkä haluitin paita. MC4. Mulla on vaan se juttu, että kun mulla ei ole rahaa kuin yhteen, niin mä en tiedä, että mä en hankkinut mitään, koska mä en tiedä, kelle mä teen niinku Ossi. Et otaks mä niinku MP4, dunkku vai mökk? Joku aina pahastuu. Hei, onks se tullut muuten pihalle se sun 100 tuntia challenge? Mulla on yksi yleisökysymys liittyen siihen. Okei. Me tätä mietittiin parin kaverin kanssa ja mä lupasin, että mä rohkenen kysästä. Niin 100 tuntia autossa, käytsä Kävin. Se näkyy videolla. Respect! Jos siellä on jotain korjaamoita tai jotain, niin... Ja, mutta kun äijä asuu siellä Vantaalla, niin siellä vähän kuuluu asia, että kun jossakin ikkunassa on joku pressu tai joku helvetin muovi, se tuulitaus, niin semmonen asenne tosi. Mulla oli joskus muotu silleen, että oli niinku teipattu toi takaikkuna, kun peruutin se tuolla maalla yhteen, niin sit se oli vaan teippi siinä. Se on ihan hyvä. Sit vaan laittaa tarpeeksi kovalle ton radion, niin sit se ei kuulu. Totta. Mitä? Ollaan tultu. Voittamaan. Espoo ihan... Espoo kohtelee. Hello, hello. Hyvää päivää. Kato Masa, sä oot kantaa puu. Jos te eksyt kantaa. Tää mäki tähän. Joo, jätä, katsotaan mitä sanoo. Jätä nimi sinne päin. Joo. Jätä tohon nurkantaan. Kaataan trakkarin taas. Kaataan huomaa. Kato. Mä ollaan silleen myös semmosia. Se on ihan sekas. Hei, mä oon miettinyt, ketkä on niitä tyyppejä, jotka sä heität sen ongeja ja siinä on 500 euroa, niin lähtee tälleen perin. Se on meikä. Viimeisen päälle, tarjoa tassua. Moi. Tää oli vielä hyvä kai joku. Mä olin hetkeen. Sä kävelit sen ohi eka joku metristä. Kenen tää? Moro. Moro. Pekkaa 150 kiloa, kun on vaimari. Täällä on aika hullu ottelutapahtuma HG järjestänyt. Täällä on mökki täynnä ja aurinko paistaa ja kaikki. Oi, he's back. He's fucking back. Se on niin komeet hattutemppu varmaan. Joo, lahjattomat lämmittelee. Käydään läpi vielä avauskokoonpano. Kun mä sanon nimen, te huuatte. Liivik! Kiiskinen! Mettälä! Ali! Tamileto! Rannisto! Zulu! Back! Markkula! Kalle! Hokkanen! Let's go! Jos pitäis veikata, niin veikkaisi et oo. Oi, kyllä todella paljon puolestaan. Jaalta. Meneekö? Ja siellä! Ja Roope Rannisto! Aika! Roope Rannisto painaa ulkosyrjällä. Ottelun. Oli trivellä, se otti suoraan pipasta haettu tämä. Mitä mä oon tehnyt tässä aikaisemmin lämmittelyä. Toka puoli aika. Oh my god. Kattokaa. 1-0. Vähän tarvitsee pari maalia. On aika, ne ei halua. Vähän tehotonta taas. Mutta tehdään toisen puolen. Mettälä. Tänään kapteenin nauha kädessään antaa tuomioita luvan vetää pilkun ja tästä Ilari Mettälä
Kylmän viileästi painaa Ilari Mettälä. Täällä poja kiva. Ottelun tilanteen 2-0 pilkottaa ja sieltä tuuletuksen perään. On se upea. Mikä on kaunein peli, mutta voitto kotiin, niin se riittää tänne. Eli mun piti siis heittää hattutemppu tässä pelissä, mutta siinä kävi niin, että joku oli vaihtanut, mun shortsit oli väärinpäin. Ja sit se jotenkin rajoitti mun liiket aika paljon, tai silleen, mä en pystynyt juokseen niin kuin mä normaan. Mä sain mun ekan chantin tänään. Mä syntyy näin. Mä olisin toivonut, että se tulee siihen pelaa hyvin, mutta se ei tullut siitä, vaan se tuli siitä, että mun shortsit oli päin. Mut niin sit se rajoitti vähän mun liiket sit jotenkin ei ihan lähtenyt. Märkäsimo heitti mulle ihan hullun passin, mutta jalka jotenkin jäi niinku tähän, kun se oli väärin se shortsi, niin tänään näin, mut sit ensi peli mä kelasin laittaa ne oikeinpäin ja sit mä teen korvaava hattutempu, eli 6 maalia. Vielä viikat dimmarit täällä. Oi vitsi, vohveli pitää ottaa, koska niin hyvä palvelu. Kiitos HG, täällä on ihan huikea ottelutapahtuma tänään ja vohveli pelin jälkeen, ei oo ennen ollut. Ota mun maistelu. HG:lle mega iso arvostus. No siis niin. Näille. Joo. Nää ladies. Haluatko ladiesit lopettaa video omalla tyylillä? HG:ssä on hyvä olla. No niin, hyvä. Tervetuloa uudestaan. Kiitos, kun katsoit video ja moro.